Miksi öljyn paine näyttää 2? Nyt se kytki on määritelty tuonne Digital Input. Tervetuloa uuden videon pariin. Jatketaan siitä mihin viimeksi jäätiin, eli aletaan vetää noita EGT-antureiden kaapeleita tuonne sisälle. Tossa on nyt tosiaan nuo uudet kaapelit ja vanhat on täällä leikattuna. Niin teipataan noihin kunnolla kiinni noin uudet ja lähdetään vetämään niillä vanhoilla tonne uusia sisälle. Siellä olisi nyt Ekulle menossa uudet kaapelit, niin aukasin nuo vanhat kaapelit ihan siksi, että näkisin vähän miten ne on tehty. Tässä näette nyt sitten nuo vanhat, eli tuolla ruuvin alla vaan näköjään on noin. Niin uusissa on tosiaan tuossa irtonaiset. Nuo ei liity tähän asiaan mitenkään, mutta ruvetaan näitä nyt sitten laittaa paikalleen. Johto tuolle nätisti kaarelle ja ruuvi päälle, niin se ei pääse lipsahtaa pois sieltä. No niin, nythän meillä on täällä virrat päällä ja täällä on tehty vähän johtotehtäviä. Ja tein itse asiassa ton bensamittari. Koitin saada sitäkin tonne, mutta niin. Meillähän on tässä nyt uusi mittaristo. Elikkä tabletti, missä Real Dash. Ja tän perusteella nyt ainakin, mihin me saan tää sille, että tuo yhteys riittää. Tän perusteella nyt ainakin näyttäisi olevan pakolämpöanturitkin tuolla hereillä, niin pistetään käyntiin ja katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan, että täällä on kondissa kaikki. Varmaan lähtee kärryä nuo maalit tuolla hyvin. Mutta, mites meidän mittaristo? Siellähän ne pakolämmöt seilaa. Kyllä niissä 100 astetta eroa on edelleen. Noin niinku tyhjäkäynnillä. Miksi öljyn paine näyttää 2? Ei kyllä täällä on nyt oikein. Mulla on tuolla sattunut joku virhe, kun me on muokannut tota mittarista. Meinaa vähän säikäyttää. Täällä näyttää kuitenkin 8 baaria. Työntää kaiken savun tänne sisälle talliin. Kätevä systeemi. Ois pitänyt käydä varmaan se putki hakemassa taas. Siinähän se on nyt hetken pörissy. Lämpösuoja unohtui laittaa tuohon, mutta pitää se ruupaa vielä paikalleen. On kyllä tuttu fiilistä. Jumalista. Tää on ihan järkyttävää tää savu. Joo, saa varmaan tää illa tuulettua. No nyt on EGT-anturit todettu ainakin toimiviksi. Ja se polttoainemittarin tieto niin ehkä tulee nyt tonne Ekulle. Nyt me haluan ottaa ton tankin sisältä sen mittarin tai anturin pois, niin pystyy sitten katsomaan
fyysisesti, että näyttääkö se oikein ja toimiiko se niin kuin halutaan, niin puretaanhan nyt tuosta tuo tankin pumppusysteemit pois. Annetaan valu ylimääräiset pois ja nostetaan sitten ylös tuo. Siinähän se koho nyt on. Otetaan täältä bensapumpun ohjaus pois päältä. Otin tuolta sulakkeenkin vielä, mutta tehdään näin. Niin voidaan laittaa sitten tuo kaapeli takaisin kiinni. Nyt olisi liitin kiinni tuolla ja anturit paikallaan, niin katsotaan täältä kohilleen nämä. Tässä nyt jonkunnäköistä edistystä sinänsä saatiin, että tuosta kun nyt liikuttelee, niin mä oon saanut tonne tommosen fuel levelin. Sitten kun tätä liikuttaa, niin se lukema muuttuu, mutta tää toimii nyt niinku väärinpäin, niin se näyttää nyt alhaalla ollessaan, eli kun tankki olisi tyhjä, niin nythän sitä bensaa niin olisi enemmän, niin sitten se näyttää niin vähemmän tuolla. Niin nyt pitää tutkia, että mikä tässä nyt ahistaa. Se olisi kello 9:30 illalla, mutta meillä on täällä voittajafiilis nyt. Kattokaas mitä on saatu aikaa. Siinähän on nyt tuo näyttö, meillä on virrat päällä. Ja nyt ei ole fotosopattu vielä tonne tekstejä, mutta kattokaas tätä. Siinä on nyt tuo bensa-anturi, niin tätä kun nostetaan, niin tuonne hyppää tommonen ja lasketaan. Niin. Näin. Tuosta vielä vähän lähempää, kun nostellaan tätä anturia, niin tommonen. Niin. Tehdään tekstit sinne ja voi sitten muuttaa mieleisekseen, mutta näin. Huomenna jatkuu. No minä nyt innostuin purkamaan tässä sitten, niin nostetaan tuosta pöydälle tämä systeemi ja katsotaan miten se pystyttäisiin oikein korvaamaan. Siinäpä se nyt ois. Siinä on niinku vilkkuviikset ja sitten tuo pyyhkiä moottoriohjaukset. Niin nyt pitäisi keksiä joku systeemi millä tämä korvataan. Vilkuthan nyt on helppo, se ei ole kummonen juttu. Ja sitten tuossa valokatkaisija tuossa. Mutta tuo pyyhkien moottori on nyt vähän mielenkiintoisempi. Niin. Pitääpä tuossa nyt vähän perehtyä aiheeseen ja miettiä miten sen toteuttaisi. Tässä on nyt nämä pyyhkien vivuustot ja purin tästä nyt nämä kaikki piirilevysysteemit poikkeen, mitkä oli tässä pyyhkiä viiksessä. Ja mikähän tuo tässä oli, niin tuo liittyy noihin valoihin, joo. Mutta siellä on tämmönen liukukytkin, mikä toimii sitten tällä. Eli se löytyy tuon takaa. Ja siellä on sitten tämmönen liuku, mikä liikkuu tämän pyyhkiä vivun mukana. Ja se yhdistää sitten täältä piirilevyltä halutulla tavalla näitä pinnejä, jolla saadaan sitten vauhtia määritettyä. Niin ehkä nyt on ajatus siinä sellainen, että jos tähän saisi 2 nopeutta tähän pyyhkiälle, niin se mulle riittäisi tässä tapauksessa. Nyt mulla olisi tuolla tommonen piirilevytesti menossa. Ja sinne on kolvannut tommoset johot vähän niinku simuloimaan kytkintä, kun ei semmoista sopivaa ollut. Mutta ajatus oli, että jos tuonne rattipylvään sivuun laittaisi semmoisen 3-asentokytkimen, missä olisi 0, 1 ja 2. Ja sitten sillä ohjaa siitä pyyhkiöitä. Palaakohan tää auto? Mutta laitetaan tuosta niinku virrat päälle. Ja tuosta nyt sitten niinku toinen asento. Nehän pyyhkii ja pitäisi pysähtyä sitten, kun otetaan kytkin pois. Niin tonne ne pysähtyy, mutta pyyhkiät ei pysähdy oikeaan kohtaan, koska se moottori on asennettu väärin. Sitten tossa on toinen nopeus. Mutta se ei tunnu jaksavan nyt liikkua, mulla on vissiin akussa liian vähän virtaa, mutta vauhista kun vaihdetaan nopeutta, niin se muuttuu.
Ja sekin pysähtyy. Eli tää voisi toimia tälleen. Niitä ei tarvii menenkään kanväyllään, niitä pyyhkijätietoja, koska sitä ei haluta tuonne näytölle. Sen kyllä näkee ilman näyttöäkin, pyyhkiikö ne pyyhkijät vai ei. Testissä tuo kanmuunin. Eli se löytyy tuolta. Se piirilevy on tuolla lattialla nyt. Siellä palaa vihreä valo, että se on niinku käytössä. Max-Ekulta löytyykin tosiaan vastaava purkki sitten, mistä löytyy ne tiedot tänne läppärille. Nää inputit. Tossa olisi analogia ja digitaali inputit listalla. Sitten me johdotin tonne Digital Input 6 yhden tämmösen kytkimen. Tästä kun painelee sitten, niin määritin sen tonne. Nyt se kytki on määritelty tuonne Digital Input 1 tähän kanavaan, eli sinne piirikortille Digital Input 6 ja sitten siihen on määritelty tommonen clutch switch. Ja sitten se on haettu tonne reunaan, se clutch switch tieto. Niin tästä napista kun painelee, niin se tieto muuttuu, niin todetaan, että ollaan saatu toimimaan tämä kanväylän yhteys tällä napilla, niin nyt osataan sitten konfata sinne aikamoinen määrä kaiken näköisiä nappeja. Ja tuolla muuntimella tosiaan on tarkoitus nyt koodata sitten kaikki nuo rattinapit ja sen sellaiset, mitä nappeja tähän nyt on tarkoitus tullakaan, mutta sillä saadaan muistaakseen 18, eli 9 digitaalia ja 9 analogia nappia kytkettyy sinne ja sitä kautta sitten kanväylän ominaisuuksia, niin pystytään tekemään kaikennäköistä hauskaa tuolla. Joo, monien pitkien puhelujen jälkeen ja heksadesimaalien ja desimaalien ja binäärilukujen kertauskurssin jälkeen niin ollaan tehty läpimurto tässä asiassa. Ja ongelmahan oli nyt se, että kun tuo nappitietohan tulee nyt silleen päin, että kun nappi ei ole päällä, niin se on 1, ja sitten kun painetaan nappia, niin se on 0, niin sitten oli vähän hankala konfailla tänne, sitä ei jotenkin niinku aivot taas toiminut niin kuin olisi pitänyt toimia, niin nyt meillä on tässä esimerkki nappi, sinne syttyy valo kun tuosta painaa, niin tällä saadaan nyt sitten pitkien valojen ja vilkkujen ja noin poispäin niin kuin tiedot tulemaan nyt sitten tuohon Realdassin näytölle, ja tuosta kun painetaan nyt tallennetaan tuo, ja sitten tuolla reunassa nyt on esimerkkinä tuo merkkivalo tuolla, niin nyt sitten vähän Photoshop-hommia ja sen sellaista niin saadaan tästä mieleen. Ja nyt pitäisi kaivaa jotenkin vielä nuo taustakuvat tuolta ulos tuosta ohjelmasta, niin pääsisi photoshoppaamaan mieleiseksi. Me on tätä jo aikoinaan tehnyt, esimerkiksi tuonne nuo, mutta en muista miten ne on tehnyt. Niin. Nyt voisi tässä vähän koodailla lisää ja sittenhän sitä voisi ruveta niinku periaatteessa johtohommia, eli tonne ruveta sitten vetämään tai katsoa huomenna löydänkö me siihen sopivaa johtoa, millä olisi tarkoitus sitten tuoda rattiin se kaapelointi. Ja löytyi siihen äskeiseen pyyhkijähommaankin syy, miksi ei oikein jaksanut toimia, niin vissi oli alle 10 volttia, äsken oli 6 volttia akussa, pistin laturiin, että tässä kun on koko ajan tehnyt kaikenlaista testailua, niin ei vissi oikein tuo akku tykkää siitä hommasta. Muistahan käydä tutustumassa nettikauppaan ja 27. päivä marraskuuta, eli varmaan kun tämä video tulee ulos, niin jo viimeinen päivä käyttää sitä Black Friday-alennusta. Esimerkiksi näitä uusia pipoja, niin koodilla Black Friday -15 %. Että oikein suuri kiitos kun jaksoit katsoa taas videoja, ei kun ensi kertaan. Morjes!